Pyryn valmentaja Pasi Saarinen tänään 4-3 Hermes vahvempi kotona tiukille. Se meni sitten loppupeleissä kuitenkin, niin mitä tuosta pelistä sanot? No alkuun oltiin vähän sukka silti, että tuota, turha varovaista peliä alkuun ja, ja, ja. oikeastaan tuossa kolmas kun Hermes meni 4-1 johtoon, niin sittenhän se on helppo lähteä pelaamaan, kun ei enää mitään menetettävää, mutta sitten saatiin siihen onneksi hyvä, hyvä kirja ja, ja oli vielä saumat siinä muutaman kerran tasoittaakin, mutta tota ensimmäinen erä on nyt pelattu ja, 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 tästä lähtee varmaan ihan hyvä ja mielenkiintoinen sarja. Antaako tuo loppu, loppu osa tuosta ottelusta semmoista hyvää uskoa tulevaan ja lauantaihin? No joo, että totta kai otetaan hyvät jutut mukaan tästä pelistä ja, ja, ja lauantaina on ihan uusi peli taas. Ja aletaan sitä miettiä pikkuhiljaa ja ollaan lauantaina taas täydessä iskussa. Sanon mä väärässä, mutta oliko noissa kaikissa erissä puolessa välissä semmoinen hyvä drive Nokialla ja sellainen niin kuin, että pieni yliote? No joo, kyllä siinä oli mun mielestä niin kuin ote vaihteli molemmille joukkueille puolia toisin. Että tota, et, et, Vähän tosiaan harmittaa, että kun Hermes sai noin maalinsa, niin meidän, meidän aika karkeistakin virheistä. Että tota, toki heillä oli hyvinkin maalintekopaikkoja, et, mutta et, mistä he teki maalinsa, niin, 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 oli aikamoisia lapsuksia meiltä. Täällä pelättiin pelätin ykköskenttää Hildeen, Pyymäki ja Niemi, niin minkälainen oli heidän suoritus sun mielestä? No ihan hyvinhän he, he pelasivat taisi saada vähän tehojakin siinä. Että tota. Mut toki heillä on varaa parantaa ja, ja kyllä joukkue nosti sit tasonsa tuossa, mitä pitemmälle peli meni, niin, niin alko selvästi näkyy, että alkoi tulee sitä haluja ja intoa enemmän siihen pelaamiseen ja, ja vähän vapautukse pelaaminen, mitä pitemmälle meni. Että. Ihan hyvä. Pitkästä aikaa tietysti monelle pelaajalle playoff-peli, että on monta pelaajaa semmoista, jotka ei vähän aikaa päässyt pelaamaan playoffeja, niin kai se oli vähän uusi tilanne sitten niin jos sä vertaat näihin edellisiin runko, runkosarjan peleihin, niin oliko, oliko tässä semmoista pien tasoa nostoakin jo? No on se, ja onhan nämä tietysti aina, aina vähän tärkeää, että se ei tarvitse mitään muuta miettiä kuin tätä peliä ja pelkkää voittoa, että pelkkä voitto mielessä pelataan näitä pelejä. Nämä on kivoja pelejä, ja niin kuin, nämä on sitä, minkä takia tätä jääkiekkoa ylipäätään pelataan, niin on nimenomaan just nämä playoffit. Ja nyt pääsette kotiin tuonne Nokialle, niin mitä tuosta lauantaista pystyt odottamaan? No kovaa taistelua, että siinä on tietysti vähän pienempi kaukalo, niin siellä tulee enemmän kaksinkamppailua ja kaikkea. Tota, varmaan tulee hyvä peli, että molemmat joukkueet pelaa kuitenkin hyvää kiekolista, lätkää, että ei ole mitään semmoista sumppupeliä, vaan molemmat panostaa tuohon hyökkäykseen, niin tulee varmasti taas loistava peli. Kiitos, hyvää kotimatkaa ja tsemppiä Nohjalle. Kiitos.